Me ollaan Tuukan kanssa roadtripilla ja me saavuttiin Suomen etelään eli Helsinkiin. Ja mihinkäs muualle kuin Finjektorille. Näinpä. Katsotaan mitä täältä löytyy. Sieltä löytyy ainakin Marko. Oh. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Mitäs sanot, olisiko siinä päivitystä meidän jäähdytysjärjestelmään? No on siis tällainen vauvamallin flektihän on aivan loistava, jos näitä laittaa esimerkiksi vaikka kaksi kappaletta vierekkäin öljyn jäähdyttimeen. Kyllä. Ei lauhduttimeen. Ei lauhduttimeen, jäähdyttimeen. Hmm. Kaikenmoista propellia. Löytyy ihan kaikki mahdollinen. Mahdollinen ja mahdoton. No niin, me tultiin Jirin kanssa käymään täällä isolla kirkolla Helsingin päässä ja tultiin tänne Finjektorille ja ajateltiin nyt sitten tämän meidän suuren ja hyvän yhteistyökumppanimme toimintaa tulla vähän näyttämään teillekin videon muodossa, koska meillähän tehdään täällä Suomessa oikeasti kilpautoihin erittäin hyviä flowmetsättyjä suuttimia ja monellekaan teistä se ei välttämättä suoraan kerro mistä niin kuin oikeasti on kysymys, niin nyt mulla on suurnäkin Marko, Finjektorin yrittäjä, omistaja paikalla ja myös koko Finjektor on tässä paikalla, niin me saadaan näytettyä teille, mitä me tehdään. Kerron nyt Marko itse, mitä kaikkea te nyt sitten teette noiden suuttimien lisäksi ja ylipäätään sana on vapaa. Suuttimien lisäksi isossa osassa tällä hetkellä on AAN-liittimet, kaikki polttonjärjestelmään liittyvät komponentit, syytyskomponentit, kytkimet, mitä kaikkea meillä on. Kaikki, mitkä liittyy jollain tavalla auton virittämiseen liittyvään sähköön ja polttonjärjestelmiin. Siinä on käytännössä kyllä aika laaja skaalaa. Kyllä, ja sitten tosiaan lisäksi vielä Tiltonin voimansiirron osat. Kyllä. Esimerkiksi, ja sitten mitä meidän autossa on teiltä tullut, niin sitten tosiaan siis meillähän on Tiltonin kytkintä, sitten meiltä löytyy Nuken tankki, Nuken polttoainekisko, Finjektorin modaamat suuttimet, kaikki polttoaineletkut, linjat, että kaikki käytännössä tosiaan missä polttoaine virtaa. Ja käytännössä taitaa olla näinkin, että missä kipinä kulkee, niin on teidän toimittamaa tavaraa. Ja täytyy sanoa, että hyvin on toiminut. Mutta tosiaan se, mikä on niin kuin monella mielen päällä, että miten Finjektorin suuttimet eroaa näistä normaaleista Bossin suuttimista, mitä esimerkiksi maailmalta saadaan ostettua? No meillä ne oikeasti penkitetään kaikki suuttimet. Kaikki käy suutinpenkissä, kaikki suuttimet numeroidaan, tuottoarvot kirjataan ylös. Ne on myös ylhäällä meillä myös sen jälkeen, kun suuttimet lähtee ulos. Että jos me tuottolappu, suutinpenkityslappu häviää, niin meiltä löytyy ne tiedot edelleen. Voidaan tehdä esimerkiksi niin, että nyt on viritetään 4-pyttystä konetta. Sitten ruokahalu kasvaa syödessä, niin ensi kaudella tehdään 5. Sitten me tiedetään, millaiset suuttimet ne 4-pyttöisessä on ollut, niin valitaan siihen settiin sopivat 2. Ei tarvitse ostaa 6 uutta suutinta. Kyllä, esimerkiksi. Ja tosiaankin nimenomaan se, että sanoppa vielä se, että kuinka suurilla toleransseilla esimerkiksi niin kuin Bossin tehdassuuttimet tulee, kun ne tulee. Siellä osa suuttimista on maksimitoleranssiltaan saattaa olla +/-8%, eli jopa 16% saattaa olla ainemääräeroja. Kyllä, joka tarkoittaa silloin sitä, että teillä on 16% heitto eri sylintereissä täytöksellä, joka on taas viritetysmoottorissa erittäin kohtalokasta. Ja Finjektorin penkityksen jälkeen sen suutinsarjan heitto toisiinsa verrattuna on luokkaa. Ihan maksimi, mitä me pääsetään käsistä ulos, on 3%, ja käytännössä se on yhden maksimi 2. Kyllä, eli siinä vaiheessa ruvetaan jo puhumaan sitten tarkasta. Ja pyritään siihen, että ne on samanlaisia. Kyllä, joo, ja sitten se, että se niin kuin hyvin moni teistäkään ei tule välttämättä ajatelleeksi sitä asiaa, että kuinka tärkeästä asiasta puhutaan. Eli siinä polttoaineen ja ilman
seos on se, mikä käytännössä oikein säädettynä pitää hengissä sen moottori. Ja siinä vaiheessa, jos siinä tulee ongelmaa, niin voitte olla varmoja, että kaikki se muukin malmi, mitä sinne on ostettu sinne moottoriin, niin muuttuu romuraudaksi hyvin nopeasti. Lisäksi sitten vielä käydään läpi sitä, että mitä se suuttimien huoltaminen on, mistä mäkin olen monta kertaa toitottanut. Eli käydään katsomassa tuolla NS-pajan puolella, että mitä tapahtuu silloin, kun suuttimet huolletaan, mitä niistä tarkistetaan. Ja ennen kaikkea se, että miksi se on oikeasti tärkeää. No se on tärkeää just sen takia, että ne virtausarvot pysyy siinä, mihinkä ne on oikeasti penkitetty. Eli etanolimoottorin kohdalla varsinkin, niin kaikki hartsiintuminen ja kaikki muu tämmöinen sittaantuminen tekee. Eli onko niin kuin yleisesti, kun suuttimet huoltoon tulee, jos vaikka nyt ajatellaan, että niitä on vuosi käytetty, niin kuinka paljon niissä on heittoja? Siellä voi olla 10%. Ja se on paljon. Ja sitten kaikkia, jos on suuttimessa tai suutinholkeissa suodattimet, niin kyllä niistä, vaikka on puhdas järjestelmä, käytetään suodattimia, niin aina niistä löytyy kaikkia jännää. Kyllä. Joo, on ollut ihan, siis meilläkin Dynos on käynyt semmoisia autoja, että on niin kuin tyyliin vuoden vanhoja suuttimia, joissa on ihan oikeasti ollut niin, että siis on ollut, tuotot on täysin romahtaneet. Mutta ei mitään, mennään katsomaan tuonne verstaan puolelle ja jätetään myymällä rauha. Päivää ja anteeksi. Eli siinä tehdään tällä hetkellä suuttimen varteen merkintää, niin sanottua sarjan numeroa, ja sitten siihen tulee Finjectorin logo. Sillä se tunnistetaan se suutin myöhemmin samaksi kappaleeksi, mikä täällä on penkitetty. On se vähän nätimpää tehdä tuolla lailla kuin käsin jyrsimelle. Me lopetettiin. Se on yksi syy, miksi me päädyttiin tähän, kun jos kaivertaja ei saa huomenna selvää, että mikä numero siinä lukee itsekään, niin... Joo, mä huomasin tuossa, kun mulla kävi nosturitarkastaja ja se kaiversi siihen laattaan sen päivämäärän, niin en mä siitä kyllä mitään selvää saa. Et nyt ihan 8, niin saa tuonne penkkiin kiinni 8. Kyllä. Siinä on sitten suuttimia odottamassa seuraavaa prosessin vaihetta. Siinä näkyy Possin tehtaalta tuleva alkuperäinen kärky hajotinlevyn kanssa ja siinä näkyy sitten modifioitu, sanoiko se Marko, tonnisatanen. Joo. Tonnisatanen suutin, mistä tuota niin toi levy on ajettu pois ja käytännössä sen jälkeen tamupia penkittämätön. Joo. Eli tästä numeroidaan ja sitten sen numeroinnin jälkeen nämä laitetaan suutinpenkkiin kiinni ja sitten suoritetaan se ajo ja nähdään, minkämoinen se tuotto on. Eli siirrymme seuraavaan vaiheeseen. Ja siinä, jos joskus olette ihmetellyt sitä, että minkä takia näissä suuttimissa näkyy niin, että sieltä on viimeiset numerot seivattu pois, niin kuin tässä ylemmässä näkyy, verrattuna tähän alempaan, niin siihen on ihan sitten oikeasti järkisyy olemassa. Eli nyt meillä on modifioitu suutin, jonka tuotto on täysin erimoinen kuin Bossin modifioimattoman. Joo, ja sit kun niin se olisi aika hölmöä jättää tämä numero tähän. Se ei ole mitään muuta kuin siitä kysymys, että kuka tilaa mistään netistä tuommoista samanmoista suutinta ja laita sitä kiinni, koska tämä saattaa virata tällä hetkellä. Nyt vaikka sanotaan näin lonkalta, että vaikka 400 cc ja tämä 1100, niin sitten teillä käy aika ikävästi. Eli se on ihan... Käy kabum. Käy kabum. Siellä on nyt tuota testeri käynnissä ja sisäänajo käynnissä. Joo, kyllä. Että tässä aina kun suuttimet ajetaan penkkiin, niin otetaan sieltä tuolta vähän vetreyttä neulaan, että se ei ole enää ihan niin kuin suoraan laatikosta oleva. Että siellä on vähän käytön jälkeä, vaikka ei tossa nyt ihan hirveästi tule. Näytähän tosiaan tosta toi dynaaminen ajo tuolta tyhjänä tolleen putkiin, että se saa vähän siinä. Kyllä. Menoa. Ja mikäs meillä oli nyt nämä suuttimet, jotka meillä nyt on tuolla koneessa, niin ne oli niin kuin lähtökohtaisesti suurin piirtein tuotoltaan minkä te... Se on noin 600 cc. Joo. Ja... Että se on tuotto käytännössä tuplaantuu tuossa mudauksen aikana. Eli nyt puhutaan jostakin tonnisatasesta, tonnikaksatasesta. Joo, se on siellä tonnisadan maastossa. Kyllä.
Ja kohta me nähdään sitten tarkasti, että mitä se on. Että... Joo, kyllä. Laitetaan putket tyhjäksi ja suuttimet tänne näin. Se päräyttää sinne tavarat. Sieltä tulee yksi. Eli se ajaa yksi uutin kerrallaan tietyn ajan tavaraa läpi ja katsoo, joo, että paljon... Tässä haetaan maksimiainen määrä ja tuo aika perustuu vain siihen, että koitetaan päästä mahdollisimman lähde 100 millilitraa. Eli tuommoisessa tonnisataisessa suuttimessa niin 5 sekuntia, niin mennään aika lähelle 100. Ja toi neste, mitä käytetään tässä, niin sehän on niin sanottua testinestettä, eli sehän ei ole bensaa eikä... Joo, se on ihan suuttimien testaukseen tehty nestettä, mikä on niin kuin olemuksiltaan niin kuin bensaa, mutta ei ole bensaa. Joo, vähän turvallisempaa käsitellä. Joo, kyllä. Eikä haise ihan niin lujaa, että pitää pääkipeenä lähteä kotia töistä. Ja mehän mitataan ja... Ja nyt te kirjataan ja paine koko ajan. Joo. Nyt te kirjataan tänne ylös nämä tulokset, mitä putkiin tuli. Ja sitten ne on siellä ylhäällä ja sitten nyt ajetaan sitten dynaaminen testi tuonne putkiin. Eli se on 2,5 millisekunnilla. Mikä vastaa semmoista moottoritiellä tasakaasulla ajamista. Sieltä vaan pärisemään. Se on tämmönen harmoninen työympäristö, kun kuuntelee tota ääntä kaikki päin. Joo, kyllä. Välillä on korvat vähän kovilla, varsinkin isompia suuttimia kuin ajaa. Pienet suuttimet on pääasiassa aika hiljaisia. Joo. Ja se on aina 8 suutinta kerralla. Joo, 8 suutinta menee tohon noin. Että... Toki vähemmänkin voi ajaa, mutta enempää ei voi ajaa kerrallaan. Joo. Tehtiinkö tätä useammalla eri millisekuntia ajolla vai onko se vaan... Dynaaminen testi on pelkästään 2,5 millisekunnilla. Joo. Että ei testata enempää. Maksimiainen määrä täydellä aukioloajalla ja sitten tai 100% aukioloajalla ja sitten toi... Dynaaminen testi on 2,5. Joo. Ja tietysti paine tuolla koneessa, tuolla nesteellä, niin se vastaa ihan normaalia ruiskutuspainetta. Joo, kyllä. 3 baaria. Kyllä. Samaa painetta siellä pidetään. Sinne pikkuhiljaa valuu verkkiä. Joo, kyllä. On yllättävän tasainen setti tää suutin on pääasiassa. Yleensä se menee aika haulikolla ammuttu, että joutuu ihan kunnolla penkittää, jos haluaa saada isoja sarjoja. Joo. Se on oikein. Näyttää nyt yhtäkkiä ainakin niin kun... No joo, kyllä. Nousevan ihan kohtuutasosta. Kyllä, ei tosta ihan hirveän montaa prosenttia oo. Ja mitä enemmän ajetaan millilitroja putkiin, sitä isommin näkyy kaikki erot, että... Kyllä. Sen takia me pyritään aina sen 100 millilitraa, niin se on... Näkyy silloin jo aika hyvin, jos on eroja. Ja nyt on dynaaminen testi ajettu ja semmoista oli tulokset. Tuolla näyttäisi olevan tämmönen karkeasti 5% ainemäärä eroja. Että yllättävän tasainen sarja, vaikka ei tästä nyt kenellekään suoranaisesti tuu tästä sarjaa. Nämähän menee sitten valikointiin. Niin, eli tosiaan juttuhan on näin, että tämän mätsäyksen jälkeen, tai siis nythän ei mätsätty sarjaa, vaan nyt ajettiin vaan jokaiselle joo. suuttimelle tietty suoritusarvo, ja sen jälkeen se asennetaan tuohon styroksiin odottamaan sitten sitä, että niistä kerätään sopiva mätsätty sarja. Joo, kyllä. Ja sitten täällä meillä on kaikki, mitä on ajettu jo tästä suuttimesta, eli meillä on nyt 100 suutinta täällä. Valikoitavissa, niin täällä näkyy vähän mitä on sarjoja valittu tänne valmiiksi, että mitkä on niin kuin samannäköisiä suuttimia. Täälläkin aika paljon hajontaa on, kun tästä näkyy. Niin pienin suutin on, mitä on penkitetty näistä, niin on ollut 936 kuutioa ja isoin on
1236. Joo. Et siinä on sitten jo kyllä eroa. Joo, kyllä. Ja se tosiaan, että tästä 8 suuttimesta, jotka nyt olivat tuolla koneessa, niin ne ei lähde tuollaisenaan vielä kellekään. Joo, ei. Et ne menee tuonne muiden sekaan sitten ja sieltä sitten valkataan jollekin semmoinen setti, mikä yleensä pyritään siihen, että on alle 3% aina määräeroja. Et yleensä mitä mahdollisimman samanlaiset numerot on, niin sen parempi, mutta aina ei tietenkään siihen pystytä. Että. Joo, ja kyllä ne on yleensä, sanotaanko, että prosentin sisällä aika hyvin, ainakin mitä me ollaan tilattu suuttimia, niin tulee. Että aika niin kuin aikaa tarkkaa 6 settiä kyllä tulee. Joo, että siihen pyritään. Kyllä. Mitenkäs Opettaja, minulla on kysymys. Te kun modaatte tuon kärjen, niin tarkistaako te sitä sumua mitenkään? Se varsinaisesti se sumu on oikeastaan aina aika samanlainen kuin se on. Joo. Se hajotilevi otetaan pois. Et se on semmoinen 50 asteen kartio, että se ei mikään ihan hirveän niin kuin erikoinen ole. Tuosta vähän näkee sitä osviittaa, että minkälainen se on. Et se on aika kapea oloinen. Et tossa tietenkin kun se pärisee sitä tyhjää ajoa, niin tosta pleksin läpi näkee sen, että minkä näköinen. Et. Niin et se on tossa vaan katsotaan, se on itse on noita Wärtsilän suuttimia ponnistanut yksi kerrallaan, niin ne on hieman suurempia, niin niissä näkyy helposti ja siellä niin kuin sen sumun merkitys on suuri. Mutta mehän puhutaan dieselistä siinä. Niin, puhutaan dieselistä. Kyllä. Niin. Mutta suutin kuin suutin. Siitä menee tavallaan. Ei välttämättä. Että kun mä itse tiedän niin kuin tämän puolen suutin hommista mitään sen koommin muuta kuin, että sieltä menee tavaraa läpi, että kuinka paljon sitä merkitsee niin kuin se sumu ja. Joo. Dieseleissähän se sumun muodostus ja niin kuin se asia on huomattavasti paljon tärkeämmässä roolissa, koska sehän pitää saada pisaroitumaan se nafta, että se syttyy herkästi. Joo. Tai sumuuntumaan. Ja puhutaan vielä energiatehokkaammista ja yhteispaineruiskutusdieseleistä, niin sehän on todella tarkkaa. Kyllä. Bensiinihän sitten taas ja etanoli, niin se kaasuuntuu sitten eri lailla ja se on, prosessi on muutenkin hieman erilainen. Että. Kaasarissahan se käytännössä vaan valuu sinne ja niin, lojattaa vaan. niin, höyrystyy sitten omia reittejä. Sitten ne putsataan ja pistetään tyroksi. Joo, täältä pois ja laitetaan vaan takas laatikkoon. Ja sitten kun on kaikki ajettu mitä ajetaan, niin laitetaan varastorasvat vielä niihin sisälle. Niin. Joo. Ei mene jummiin. Toi testineste on vähän semmonen, että se kuivahtaa vähän silleen ikävästi, niin se saattaa jumittaa noita suuttimia. Mutta se yleensä kyllä vetreytyy siitä aika helposti. Että. Joo. Mitenkäs sitten, kun te olette, tai Excel on valikoinut sen sarjan, niin teidän pitää yksitellä mennä katsomaan. Joo, laatikosta sitten pitää löytää semmoiset numerot, mitä näkyy siellä. Se on sellainen. Siellä lapussa. Joo. Nyt sentään, kun on nämä laserilla kaverutut numerot, niin ei tarvii enää arpoa, että onko se 9 vai 8 vai mikä numero siellä on. Et nyt on selvät numerot. Mutta tosiaan joo, kyllä tässä tapahtuu aika paljon asioita siinä vaiheessa, kun se tulee Possilta toi suutin teille tähän ja niin se, että ennen kuin se sinne moottoriin asennetaan, niin kyllä tässä ihan suomalainen käsityöleima on tässä hommassa. Joo, kyllä se aika monen vaiheen läpi menee. Et ensinnäkin se pitää purkaa jostain paketista pois, se suutin. Ja sitten jos se on semmoinen suutin, mikä modataan, niin se modataan. Ja tehdään se modaustyö ja sitten numeroidaan ja sitten penkitetään. Ja sitten tietenkin niitä suuttia, mitä ei tarvitse modata, niin ne vaan penkitetään. Kyllä. Kaikki penkitetään. Kyllä. Joka ainoa yksi. Kyllä. Kyllä. Suomalaista käsityötä. Kyllä. Sehän Kaukonen saa mainosta. Joo. Sitten suuttimien huollosta. Joo. Elikkä mä oon omilla videoillani ja kaikille asiakkaille aina koittanut terottaa sitä asiaa, että kun me etanolivehkeellä ajetaan, niin joka kevät ennen sitä ensimmäistä
treeniä tai penkkiin menoa. Suuttimet irti ja tänne huoltoon. Joo, se on kyllä hyvä aina tarkastaa suuttimet ennen kuin kausi alkaa. Et suuttimille kaikista huono on aina siis seisominen. Tulee yleensäkin, että ne tykkää kun niillä ajetaan, niin suuttimet yhtä lailla. Et siellä helposti etanoli kerryttää esimerkiksi vettä itteensä, niin se kun vesi kun pääsee asumaan suuttimessa, niin se ei hyvää tee. Joo, ja siis mulla on itsellä tullut vastaan ihan muutamia asiakaskohtaloita sillä lailla, että on ollut siis ihan oikeasti, niin kuin, että on ollut tyyliin vuoden vanhat suuttimet ja keväällä on ruvettu autoa penkittämään tai säätämään tai muuta vastaavaa, eikä ne meinaa niin kuin tulla mitään. Joo. Ja on niin kuin, että on laihalla käyntiä ja muuta vastaavaa, ja itse asiassa viime kesänäkin oli justiin yksi pemari jäi mieleen semmoinen, että ei auttanut mikään muu kuin uusien suuttimien tilaaminen, ja sitten sen jälkeen ne huollettiin ne vanhat, niin nyt ne vanhatkin pelasi sitten mahtavasti. Eli se, niinku, se hartsikertymä ja kaikki se sakka, mitä siitä tulee. Kyllä, kyllä. Ja se on ihan bensakin kyllä kovettuu sinne ajan kanssa. Että sanoppa säkin nyt omin sanoin, että mitä silloin tapahtuu, jos suuttimet toimii epätasaisesti. Mä oon sen niin monta kertaa jo sanonut. Silloin, silloin ei ainakaan moottori toimi oikein, että siellä ei ole oikea määrä bensaa. Silloin voi pahimmassa tapauksessa tulla moottorivaurio. Ja tuleekin. On niitä tullut. Kyllä. Mä muistan sen ajan vielä, kun oltiin joitain vuosia sitten niin ensimmäisiä kisoja keväällä. Niin aina siellä yleensä hajosi niitä moottoreita. Joo. Suli mäntiä ja muuta vastaavaa. Joskus silloin 10 vuotta sitten. Niin se on, silloin kun oltiin niin kuin siirtymässä etanoliin ja oli niin kuin näitä juttuja, niin sitten se pikkuhiljaa alkoi niin kun se tietoisuus lisääntyä just tästä, että niin se on niin, niin halpa. Se on ihan öljynvaihtoon verrattava niin kun henkivakuutus sille moottorille. Joo, kyllä. Suuttimet irti ja huoltoon. Se maksaa sen, mitä se muutaman kympin per kappale. Mitä se on, mitä? 27-30 euroa? 28 euroa on tuommoisten imusarjasuikutteisten suuttimien huolto niin kappaleelta. Plus varaosat. Niin, plus varaosat. Se on semmoinen joku reilu 35 euroa per suutin huollettuna. Kyllä. Eli siinä kohtaa niin sen kun kertoo kuudella, niin jättää sen yhden kapakkareissun väliin ja niin. Sitten ei tarvitse rakentaa montaa moottoria ainakaan sen takia kesän. Kyllä, että onhan se siihen uuteen moottoriin nähden niin aika pieni aika halpaa. Että kyllä, että meillä on niin kuin, meidän suuttimet on käynyt aina. Siitä lähtien, kun mä oon moottoreita rakentanut, niin ne on käynyt niin joka kevät kyllä huollossa ja tsekattavana. Itse asiassa on taas voitu muuten tuoda ne nyt tänne, mutta niin suutarilapsella ei ole kenkiä, niin me kannatetaan sitten Suomen postia hetken päästä. Kyllä. Se on pidetty tien päällä. Kyllä. Mutta tosiaan summa summarumina siinä kohtaa, kun mietitte tätä polttoaineen syöttöhommaa, niin erittäin vahva suositus ottaa yhteyttä tänne Finjektorille. Täällä kyllä ihan oikeasti tiedetään, mitä tehdään ja autetaan. Täällä niin kuin pojilla on palveluasenne kohdallaan. Hyllystä löytyy tosi hyvin tavaraa. AN-liittimiä, AN-letkua on tullut lisääntymismäärin koko ajan. Ja tosiaan, jos haisee kytkimelle, niin täältä löytyy sitten myöskin apu siihen. Ei muuta kuin pitää. Ei muuta kuin kaupoille. Kyllä. Kyllä. No niin, Finjektorilla on käyty. Niin yksi mikä jäi vielä uupumaan, niin ottakaas Finjektorin sosiaaliset mediat seurantaa ja käykää tykkäämässä sivuista. Ihan vain Finjektor, Joona voi pistää tähän, miten se kirjoitetaan. Niin käykää tsekkaamassa ja finjektor.com, sieltä nettikaupasta kaikki tarvittava sytkä ja polttoaine puolelle. Seuraava video.